Mä heräsin aamulla Keminmaalta puuskasta ja kömmin siitä sitten aamupalalle Huoltsikalle ja lähdin siitä sitten ajelemaan kohti Ouluun. Mä lähdin Nordcapista, niin mä ajattelin, että jos mä selviin tänne Tornio-Oulu-akselille, niin kyllä mä sitten selviin kotiinkin. Oulun torilla mä törmäsin Korpelan Valtteriin, joka oli siellä vähän niinku odottelemassa meikäläistä. Kattonut mun videoita ja tiesi, että mä oon täällä päin liikkeellä. Oli mukava hetkeksi pysähtyä vaihtamaan muutama sana. Kyllä tää matka alkaa niinku tässä kohtaa jo vähän painaa. Yöunet on semmoista 5-6 tuntia ja takamus alkaa olla aika kipeänä. Ongelma on niinku siinä, että mulla on iho mennyt ahterista niinku kaikista vaaratoimista huolimatta rikki. Sitä on vähän vaikea korjata niinku sitten enää täällä tien päällä, että se vaan sitten niinku on kipeätä. Mä siirryin käyttää 2 pyöräilyhousuja nyt sitten tässä Oulussa. Tarkoitus on ostaa vielä yhden pyöräilyhousut lisää. Mulle muodostui tuossa Oulussa sellainen idea, että nyt mä ajan nelostietä ja iltaa vasten lähden sitä ajamaan ja ajattelin, että no mitä jos mä ajaisin vähän pidempään tätä, kun yöllä on tietysti vähemmän liikennettä ja muutenkin tää ajaminen nyt sujuu yöllä paljon paremmin ja kehitin semmoisen suunnitelman, että mä ajan nyt tänään 280 kilsaa joku Pihtipudas, joku whatever ABClle, mistä on sitten huomiselle taas lyhempi päivä 180 kilsaa Jyväskylään ja siellä sitten sisämajoitukseen, todennäköisesti sinne yksi leirintäalue, sinne leirintäalueelle ja ajoissa ja sitten kunnon lepo, niin kuin pitkät työunet ja suihkut ja semmoset. Ja sitten mä oon Jyväskylässä lauantai-aamuna ajoissa ylös alle 300 kilsaa kotiin. On vaikeeta, kello on 12:30. On nyt Kärsämäellä vielä 30 kilsaa, eli 1,5 tuntia ajettavaa. Ihan puhtaasti sen voimalla, että huomisesta saa vähän kevyemmän päivän ja ennen kaikkea se, että lauantai iltana voisi sitten olla jo kotona, niin sitä hokien tässä mennään kyllä eteenpäin. Mä oon täällä samassa mestassa, missä me oltiin lauantaina lataamassa akkuja. Joo, lauantaina. Oli tosi raskaat viimeiset 10 kilsaa. Ihan mentiin kyllä aivan niinku afterburnerilla. Mut viimeiset 10 kilsaa on aina raskaita, vaikka ajais vaan 10 kilsaa. Sitähän se aina on. Nyt sitten vaan kämppi pystyy.